Mulla on myynnissä hyvin toimiva Rover 75 Farmari. Tää on 2-litrasella BMW-dieselillä. Kaikki oikeastaan toimii hyvin, kuten myös peruutustutka. Mä lähden tästä tuohon moottoritielle, niin nähdään, että auto kiihtyy niin kuin kuuluu. Vaihteisto vaihtaa erittäin tasaisesti. Ohjaus ei täristä. Alustassa ei ole mitään kolinoita. Mä oon itse ajanut täällä noin 60 000 kilometriä pääasiassa, niin hiihtoreissuja, kun tytär on kisannut slalomissa, ja sitten ihan omia työajoja, kun tarvinnut enemmän tavaraa kyytiin. Sitten tässä on tommonen varoitussysteemi, sen saa pois käytöstä, eli pystyy säätämään nopeusvaroituksen. Ja ilmastointi toimii tosi hienosti. Auton oma CD-vaihtaja, se toimii. Tästä on jollekin tosi hyvä käyttöauto. BMW diesel on ketjunokalla, eli ei ole mitään nokkahihnojen vaihtoja. Mä voisin sanoa, että tää pesee monen nykyauton mukavuudessaan. Tää on niin vakaata kyytiä ja varma tekniikka. Osiakin on vielä ihan hyvin saatavilla, ja Suomessa löytyy näihin erikoistuneita korjaamoja, mutta sanotaan näin, että aika monen Roverin kokemuksella voin sanoa, että se on ihan sitä perusylläpitoa, jarruja, alustan noita tukivarsia ja niveliä, että mitään varsinaisia ongelmia näissä autoissa ei ole ollut. Tästä on jollekin vielä pitkäksi aikaa hyvä tilava käyttöauto.